Terve vaan kaikille. Nyt tämmönen pikku ajopätkä tähän. Lauantai on kello 12.09. 26. päivä. 26. syyskuuta 2020. Ihan kesäkeliin tuntunen keli on tuota, että lämmintä on se 15 mitä lienee. Mutta aurinko paistaa ja kommea ruska ja kylällä on porukkaa paljon, kun jo tuossa äsken ajoin. Se vissi jymyy tuo Superpesiksen tuo finaaliratkaisuottelu, jos en ole ihan väärin ymmärtänyt. Kun en nyt hirveästi seuraava. Oli kyllä sen näköistä jymyfania ja jotain muita hiffaneja tuossa kylällä pyöri. Mutta kohtapa se näkyy, jos ne vielä tuossa. Keli on kyllä todella mainio. Pitää lähteä tekemään vähän videota ja ottaa valokuvia. Vähän ruska valokuvia. Katsotaan vähän, miten on ruuhkainen tämä keskusta tässä, ydin. Täpä sitä muuta. Mitä teille kuuluu? Kuuluuko hyvää? Laitetaan kamera vielä vähän tuolle ojennukseen. Tuossa on ravintola messi näkyy tuossa. En ole ikinä siellä syönyt itse. Enkä varmaan syökkäkin. En tiedä. Olen minä käynyt valokuvia sieltä sisältä ottamassa joskus. On täällä porukka. Täällä on niinku menoa ja meininkiä. Kyllä. Tätä voisin verrata melkein vähän niinku Kuhmossa on kamarimusiikin aika. 2 viikkoa vuodesta. Tosin sitäkään ei nyt tänä kesänä ollut, kun oli tämä kauhistuksen kauhistustauti. Mutta ei mitään, ajetaan nyt tästä kylää läpi ja tuita. Siinä on S-Market. Tuolta löytyy apteekit ja keskusliikkeet ja vaatekauppapajakkaa ja kyllä. No tämmöstä lauantaina täällä Sotkamon keskustassa. Tehdään tämmönen ihan lyhyt pätkä tästä. Tänä päivänä minä nyt aion seuraavaksi ajella sinne Sapsukoskelle taas tekemään pientä tilannepäivitystä, että ne on varmaan purkanut nyt sen myllyn ja onko se jo räjäytetty niin sanotusti se patoja. No mielenkiinnolla pitää käydä kaatamassa. Saattaa jotakin kiinnostaa tai sitten ei se video. On komeata ruskaa kyllä. Nyt saapi kuvia, valokuvia. Menkää hyvät ihmiset valokuvaamaan. Jos kiinnostaa. Ja luonto muutenkin vaan kahtelemaan. Ei sitä tarvii aina kuvata. Niin kuin nauttii itsekin. Ja livenä vaan niin kuin. Mutta ei siinä mitään. Hyvää lauantaipäivän jatkoa ja videota tulee täältä, halusitte tai ette. Semmosta. Joo, seuraava video on hei vaan kaikille.